peli kentällä taas kulkee. PK-valmentaja Lasse Vuorinen, sunnuntaina Villiketut Sankkurilla vastassa kello 18.30. Sarja 1 ja 2 kohtaa, minkälainen ottelu on edessä? Varmaan tiukka ottelu. Tiukka ottelu on tulossa ja Villiketut on pelannut hyvin. Ja meilläkin on peli nyt ihan hyvin kulkenut, ei sen puolesta mitään hätää. Tietysti vähän poissaoloja on siinä, mutta ei se mitään. Koitetaan vielä 3 pistettä sunnuntaina vääntää ja sitten jäädään viikon huilille. Niin, minkälainen on sunnuntaina tilanne loukkaantumisia? Viime ottelussa tuli pelikieltoja, tai noita keltaisia kortteja paljon, niin tuliko pelikieltoja? Puuttuiko pelaajia muut? Heinosen Juuso on pelikielossa ja Kososen Ville on poissa ja Halosen Tuomas on poissa. Ne on ne tärkeimmät poissaolot tossa. Halosen Tumella meni viime pelissä jalka. Menikö mitenkä pahasti? No, toivon mukaan nyt on yhden pelin huilla, sitten meillä on 2,5 viikkoa sinne seuraavan peliin. Että katsotaan, toivotaan, että sitten seuraavassa pelissä on taas mukana. JJK on farmi, on tämä Villiketut. Siellä on nuori joukkue tulossa vastaan varmaan. Nuori joukkue, niin kuin keväällä nähtiin, tässä oli ekaa peliä heitä vastaan. Ja alussa oltiin vaikeuksissa, mutta sitten toisella puolella pystyttiin kääntämään ottelu. Että taitava hyvin liikuttaa pallo, että meidän pitää pystyä siihen vastaamaan. Ja tietysti mikä siinä Villikettö viime pelissäkin tuli esille, niin meillä on aika iso fysiikka etu ja erikoistilanteessa ollaan vahvoja, että koitetaan niihin panostaa sunnuntaina. Kyllä, siellä varmasti JJK:sta muutama pelaaja varmasti mukana taas sunnuntaina. Varmaan on, että taisi olla JJK:lla seuraava peli tiistaina, että sinnekin on väliä, että en tiedä mikä tietysti JJK:n tilanne on tällä hetkellä, että onko loukkaantuneita pelikieltoja, että mikä sillä on tilanne, mutta kyllä sieltä varmaan muutama pelaaja tulee, mutta tulee ketä tulee, niin ei sinänsä mitään, voittamaan lähettää. Kyllä, tiukka ottelu varmasti edessä. Nyt sunnuntaina toivotaan yleisöä paikalle ja toivotaan yleisöennätystä, vai mitä, Lasse? No kyllä, että nyt on kotipeliputki jatkuu ja kotona on pelit sujunut hyvin, että toivon mukaan yleisökin löytää paikan. Näin toivotaan. Sunnuntaina kello 18.30 Sankariniemellä PK Villiketut. Menestystä olla se ottelu. Kiitoksia.